Tosi tyhmä idea, siitä kaikki alkoi. Vähän testiä ja ummikona nivalaan. Lapsuusongelmia heti tiedossa. Ei kuka mitään mistään tiennyt, vanteet hajoaa jo lämmittelyissä. Hihnat ja jarrut ei pysy kisassa. Vajaa tunti varikolla säädetään. Nelossia kuitenkin mukaan napataan. Nää miehet vauhdin näyttää. Mikä siinä on niin vaikeaa, vain lappua lattiaan. Vuosi 26 ja meille mestaruus. Uutta osaa laitetaan ja vetoja annetaan. Laukaasta kajahtaa. Stigaa kehitetään ja alavieskaan keulaa suunnataan. Tekniikka kestää ja virheitä ei enää oo. Vain pari kaatoa ja jarrut puuttuu. Vauhtia on, mutta nautinto kuitenkin kaukana. Ykköspytty silti mukaan lähtee. TTI. Nää miehet vauhdin näyttää. Mikä siinä on niin vaikeaa, vain lappua lattiaan. Vuosi 26 ja meille mestaruus. Uutta osaa laitetaan ja vetoja annetaan. Ja laukaasta kajahtaa. Kokemäki tiukkaa kisaa, kunnes naapuritalli taikoo vauhtia. Ei riitä Stigan välitykset, palaa kytkimet. Ei auta maksukuski, kun taas jarrutkin pettää. Sijoitus kolmanneksi jää. TTI. Nää miehet vauhdin näyttää. Mikä siinä on niin vaikeaa, vain lappua lattiaan. Vuosi 26 ja meille mestaruus. Uutta osaa laitetaan ja vetoja annetaan. Laukaasta kajahtaa. Kauden päätöksen estiin Alansiin. On mukana Viron sarja ja Baltic Cupi. Ei naurata, ei kestä hihna paikallaan. Aikaa varikolla saa viettää. Myös perähajoa ja narun perässä kyytiä saa. Luokan nopein kierrosaika tärähtää. Se meidät SM-hopealle siivittää. TTI. Nää miehet vauhdin näyttää. Mikä siinä on niin vaikeaa, vain lappua lattiaan. Vuosi 26 ja meille mestaruus. Uutta osaa laitetaan ja vetoja annetaan. Laukaasta kajahtaa. Laukaasta kajahtaa. Ja meille